osakemarkkinoilla jengi on selkeästi naksauttunut sen riskimittariselta off-asennosta on-asentoon. Mitä tästä pitäisi ajatella? Käydään katsoa. Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Jos nyt suoraan hypätäänkin sit pois osakemarkkinoilta ja mennään kryptomarkkinoille, niin puhutaan tämän hetken kovimmasta kurssiraketista, eli Bitcoinista. Toki siellä on kaikennäköistä muutakin kolikkoa varmasti, jotka raketoi vieläkin kovempaa, mutta tämä tunnetuin varmasti Bitcoin, niin siellä kolkutellaan nyt sitten kaikkien aikojen huippuja. Tämä ainakin aika paljon kertoo siitä riskisentimentistä tuolla markkinoilla, että jengi on selkeästi valmiimpia ottaa riskiä kuin vuosi sitten. Joo, ihan totta. Ja tuossa niin kuin useampaa kertaa me ollaan kanssa viimeisen vuoden aikana todettu sen jälkeen, kun me nähtiin, että Bitcoin oli noussut 100%, 150% sieltä edellisestä pohjasta. Todettiin, että tämä on niin kuin hyvä signaali periaatteessa osakemarkkinoiden kannalta. Nyt aletaan pikkuhiljaa niin kuin siinä riskimittarissa lähestymään niin kuin sitä pistettä kanssa, että missä se riskisentimentti alkaa olemaan vähän siellä tulipunaisen kohdalla, eli pikkasen niin kuin jo hälytyskellojakin pitää soida, mutta ei missään nimessä niin kuin mitään kovin dramaattista vielä. Eli pikkasen alkaa tulemaan mieleen vuosi 2021. Silloin me varoiteltiin Tradescopissa useampaan kertaan, että nyt näkyy niin kuin ylikuumentumista monella eri markkinalla. Meillä on meemiosakkeita, meillä on kryptoja, jotka raketoi. Kaikki raketoi ja alkaa pikkasen karkaamaan niin kuin ne arvostuskertoimet kauas. Ja nyt on niin kuin ensimmäiset merkit ikään kuin siitä, mikä on se, että se täytyy niin kuin ikään kuin ottaa huomioon, mutta yleensä siinä vaiheessa, kun nämä niin kuin hullut merkit alkaa näkymään, niin siinä vaiheessa on vielä paljon latua, eli nyt ennemminkin niin kuin nautitaan vielä kyydistä ja koetaan löytää niitä hyviä paikkoja olla mukana tässä hulluttelussa mukana, koska parhaat tuotot yleensä tehdään silloin näiden nousujen siellä keskivaiheen jälkeen, kun mennään kohti sitä niin kuin varsinaista huippua. Niin kuin kuvasta näkyy, niin toi helmikuun kynttilä on ihan silmämääräisesti, mutta myös ihan dollarimääräisesti mitattuna suurin vihreä kynttilä, minkä Bitcoin on nähnyt elämänsä aikana. Onko tämä nyt kaikki sitten tämän ETF-hyväksynnän ansiota vai mistä syystä tämä liike on ollut näin raju? No tosiaan tässä Bitcoinissa on käynyt se sykli, mikä siinä on aina aikaisemminkin käynyt, että siinä vaiheessa kun käännytään tuohon vahvaan härkämarkkinaan, niin mennään jossain vaiheessa rikkomaan nuo uudet huiput, ja varmastikin tuolla niin kuin Bitcoin ETF:n hyväksynnällä on ollut tiettyjä positiivisia niin kuin signaaleja tähän markkinaan, ja se on vahvistanut tätä liikettä. Ja nyt tuossa nähdään, että meillä on käytännössä 6. peräkkäinen vihreä kuukausi tässä käynnissä, ja se alkaa tuossa Bitcoininkin historiassa olemaan jo aika poikkeuksellinen määrä näitä vihreitä palkkeja, ja myös niin kuin absoluuttisena dollareina toi nousu alkaa olemaan aika hurja. Ei siinä historiasta löytyy taas niin kuin prosentuaalisesti, kun lähdetään katsomaan, niin paljon hurjempiakin nousuja. Mutta ehkä se huomioi, että näissä viimeisimmissä sykleissä kuitenkin on hieman niin kuin alkanut rauhoittumaan ne nousut niistä aikaisemmista sykleistä sieltä 2010-luvun alkupuolelta. Eli mielenkiintoista nähdä, että kuinka tämä sykli nyt eroaa siinä, että nyt meillä on paljon enemmän instituutioita mukana. Meillä on erilaisia tämän niin kuin spot Bitcoinin ympärille kehitettyjä tuotteita, että meillä on noita futureita, meillä on optioita, meillä on nyt nämä Bitcoin ETF:t, eli kuinka se muuttaa sitä dynamiikkaa siinä ympärillä, niin se on aika mielenkiintoista nähdä. Et nyt tänään justiinsa käytiin tekemässä $200 tarkkuudella ikään kuin tasavertainen huippu edellisen kanssa. Oltiin pikkasen vielä alempana, ei tehty uutta huippua, mutta ei se varmaan kovin kaukanakaan ole. Et varmasti tässä niin kuin viimeisen kuukauden aikana ollaan nähty vahvasti sitä niin kuin kysyntä-tarjonta-epäbalanssia myös, kun moni sijoittaja on pystynyt ensimmäistä kertaa noiden ETFien kautta niin kuin sääntelyn ja muunkin omien sääntöjensä kautta tulemaan tuolle markkinalle. Et jos katsoo, että miten noi Bitcoin ETF-float on jakaantunut, niin tässä on periaatteessa listattuna nämä kaikki Bitcoin ETF:t ja sitten päiväkohtaisesti se, että mikä se on ollut se nettoflow, eli kuinka paljon rahaa on tullut sisään tai ulos. Ja me nähdään, että toi GBTC ETF, mikä oli se ainoa aikaisemmin näistä markkinalla ollut ETF, mitä kautta se pystyi sijoittamaan Bitcoiniin, se ei sijoittanut aikaisemmin fyysiseen Bitcoiniin, mutta nyt se on konvertoitu myös siihen
fyysiseen bitcoiniin, niin sieltä on otettu rahaa pois ja sitä on siirtynyt sitten näihin muihin ETFiin. Ja se johtuu lähinnä siitä, että toi on paljon kalliimpi, eli se on hallinnointimaksuiltaan selkeästi muita kalliimpi tuote, eli käytännössä ollaan siirrytty näihin niin kuin edullisempiin tuotteisiin, mutta myös kokonaisuutena katsottuna niin toi on ollut vahvasti niin kuin nettoflown puolella. Eli tästä nähdään, että esimerkiksi viimeisen 3 viikon aikana vaan 2 päivänä rahaa on valunut ulos noista ETFistä, ja keskimäärin sitä on koko näiden ETFien historian aikana tullut 220 miljoonaa per päivä sisään, ja yhteenlaskettuna tuommoinen 8 miljardia. Ja isoin näistä ETFistä ei yllättäen on se maailman suurimman varainhoitajan BlackRockin toi IBIT ETF, ja se on historian nopeiten 10 miljardin pääomiin kasvanut ETF, eli mikään ETF historiassa ei ole aikaisemmin saanut niin vahvaa nettorahavirtaa sisään kuin toi BlackRockin ETF. Eli kiima on ihan käsin kosketeltavaa. Onkohan tässä nyt kumminkin sit niin, että kun tässä selkeästi tämmöinen ketsuppipullo-efekti kävi, että kun saatiin vihdoin se korkki auki, niin sen jälkeen raha levittäytyy tänne Bitcoin ETFiin ja sitä kautta se nostaa Bitcoinin hintaa, mutta syökö se tulevaisuuden kysyntää kumminkin Bitcoinilta sen verran, että me ei ehkä nähdäkään niin rajuja nousuja, mitä ollaan ehkä niin kuin aikaisemmissa sykleissä nähty, vai onko se niin, että tämä nyt oli vain tämmöinen väliaikainen purske, mikä totta kai tapahtuu tästä sattuneesta syystä, mutta samaan tapaan, niin kuin aina muissakin kaikissa sykleissä, niin sama hulluttelu jatkuu aina entisellä. No tässä alkuun varmaan nähtiin jonkunlainen alkusykäys, kun moni toimija pääsi tosiaan ensimmäistä kertaa näiden ETFien kautta kiinni tuohon markkinaan. Että voisi kuvitella, että se pikkuhiljaa alkaa niin kuin hieman hiljenemään ja välillä nähdään niin kuin niitä päiviä enemmänkin, kun raha virtaa myös ulospäin sieltä. Mutta ehkä yksi tekijä, mikä tuossa niin kuin kryptomarkkinassa on niin kuin vaikuttanut olevan tärkeä tekijä on nimenomaan se hinta. Eli nyt jos hinta jatkaa ylöspäin, niin alkaa syntymään niin kuin hypeä siihen ympärille taas yhä niin kuin enemmän. Talousmediat alkaa puhumaan, niin se syntyy FOMOa. Ihmiset alkaa tulemaan sinne markkinalle taas mukaan. Et vielä ei näy semmoista samanlaista ikään kuin kryptokiimaa kuin aikaisemmin. Jos katsoo vaikka jotain Googlen hakumääriä, niin kryptot ei ole lainkaan niin kuin sen tyyppisissä niin kuin hakumäärissä kuin aikaisemmissa huipuissa. Eli ikään kuin se niin kuin isomassa ei ole nyt vielä niin kuin rynnännyt tälle markkinalle, vaikka tämä hinta onkin noussut vahvasti siellä, vaan ehkä semmoinen niin kuin superhype on vielä näkemättä. Ja tärkeää huomata, että sen ei ole mitenkään pakko syntyä, mutta usein se on näissä vahvoissa liikkeissä syntynyt jossain vaiheessa, kun se jatkuu tarpeeksi pitkään ja kaikki alkaa puhumaan siitä, että kuinka paljon tämä ja toi kolikko on mennyt ylöspäin ja nyt kannattaa olla tällä markkinalla ja kaverit alkaa jakamaan niitä sijoitusvinkkejä toisilleen. Ja jos katsotaan niin kuin Bitcoinin ulkopuolelle, niin pikkuhiljaa aletaan näkemään sitä, että näissä niin kuin meemikolikoissa tai muissa projekteissa niin kuin on vahvoja liikkeitä. Ja tässä on esimerkkinä että vaikka toi Shiba Inu, joka oli jonkunlainen tämmöinen ehkä meemikolikko ennemminkin. Nähdään tuot historiasta, mitä se teki aikaisemmin, eli moni kymmenkertaistui, mutta sen jälkeen on niin kuin elänyt tätä kryptotalvea tässä, mutta nyt taas niin kuin viimeisten parin viikon aikana se on noussut yli 400%. Eli tämäkin vaan kuvastaa sitä, että mikä toi on niin kuin toi riskinottosentimentti nyt tuolla markkinalla, ja tämä ei missään nimessä ole ainoa, vaan näitä on paljon näitä eri esimerkkejä. Tämä on varmaan tämmöinen niin kuin boomer-esimerkki, kun mä laitoin tämän saman tuonne Twitteriin, tultiin sanomaan, että nämä ei nyt ollenkaan niitä kovimpia tähän sykliin, vaan on varmasti niin kuin uusia projekteja ja uuden nimisiä kurssiraketteja tuolla, mitä on menossa, mutta nämä on ehkä näitä niin kuin vanhan syklin peruja sitten, nämä Shiba Inut ja Dogecoinit ja muut. Voisin olettaa, että tämä tämmöinen riskinottohalukkuus kumminkin heijastelee myös positiivisesti osakemarkkinan puolella, niin varmaan voitaisiin käydä katsoa, että onko se vielä, näkyykö se tuolla niin kuin Jenkki-indeksien puolella vaikka. SP500 päivägraafit ja ei tätä indeksiä näitä oikein pysäyttävä mikään. Kaikki tämmöiset korjausliikkeet jää vähän tuhnuiksi ja käydään koskettaa vaan 20 EMA eli eksponentiaalista keskiarvoa ja sen jälkeen ponnahdetaan taas seuraavaan kerrokseen. Tuossa tuo punainen laatikko, mikä on piirretty, niin tämähän oli sulla se semmoinen niin sanottu markkinan kääntymispiste tai alue, että odotat ja oletat ja sen takia, että otitkin sorttia just, että markkina kääntyisi joltain näiltä haminoilta. Ilmeisesti hintahan kävi vähän tuossa boksin ulkopuolella jo, ja ilmeisesti se oli myös niin, että siinä on jossain vaiheessa stoppiikin, että sitten jos markkina kerran on niin vahva, niin turha roikkuu siinä sortissa kiinni, niin onko sulla sorttikin suljettu nyt, ja siinä varmaan jonkin verran tappio tuli? Joo, otin sen shortin kiinni tosiaankin, kun näytti siltä, että ei tätä markkinaa pysäytä mikään, eli tuossa viime perjantaina suljin sen manuaalisesti, että en antanut mennä sitä ihan sinne niin kuin lopulliseen stop-lossiin asti, mutta kuten aikaisemmin mainittu, niin aika pieni positio prosenttisalkusta
Siinä oli varmaan 80% tappio siitä, eli vähän alle prossa kokonaisuutena, no biggie, se oli mahdollista, että näin käy. Mutta niin kuin näkyy, niin muutaman kertaa ne saatiin tämmöinen myyntipaineesta kertova kynttilä, ja siitä saatiin aina semmoinen hyvin pieni korjausliike alaspäin. Täälläkin saatiin, mutta sitten tässä niin kuin näkyy, että täällä ei vaan niin kuin, ei löydy myyjiä millään. Nyt saatiin taas eilen maanantaina samantyyppinen kynttilä. Nyt katsotaan tällä kertaa, että löytyisikö vähän useampi myyjä edes tuolla, mutta tämä on mennyt sitä tasaisen tappavaa vauhtia itse ylöspäin, mistä oli puhetta tuossa vuoden alussa, että mentäisi. Että tämä 20 Emma tosiaankin on toiminut sitten niin kuin ihan absoluuttisen vahvana tukitasona, ja jokainen korjausliike on ollut siinä ostettavissa tähän mennessä. Että varmaan itsekin pitää nyt vaan katsella sitä, että milloin seuraava jonkunlainen korjausliike tulisi tässä, että pääsisi ostoshommiin sitten taas, koska tämä on vaan niin vahvan näköinen tämä markkina. Eli meillä on tässä seuraavan viikon aikana tulossa muutamia mielenkiintoisia datajulkaisuja, jotka voi aiheuttaa jonkunlaisia triggereitä tässä tuolla markkinalla. Eli keskiviikkona saadaan Jenkeistä työllisyystilastoja, ensi viikolla taas inflaatiolukuja, ja ehkä niistä voidaan jonkunlaista reaktioa saada. Et viimeksi kun me saatiin inflaatioluvut, niin se oli tämä iso punainen päivä tässä, eli silloin saatiin tämän viimeisimmän kuukauden suuri reaktio ainakin, että katsotaan nyt, että miten toi data heiluttelee markkinaa. Sanoit, että olisit kumminkin ostopuolella, että jos saadaan jonkinnäköistä korjausliikettä, onko se korjausliike taas tuohon emalle, josta olisit valmis ostaa, koska mun silmään taas sitten tässä on aika monta osumaa otettu jo tuohon keltaiseen liukuvaan keskiarvoon, että siinä on hetkinen 1, 2, 3, 4, 5 kertaa siinä suurin piirtein on käyty, niin eikö se ala pikkuhiljaa vähän niin kuin myös rikkoutumaan se teesi siitä, että se ei enää pidäkään, ja sitten tultaisikin vaikka tuohon 50 eli siniselle liukkarille? Joo, se on aina riski, että tullaan pikkasen alemmas siitä, että kyllä itselläkin oli niinku se näkemys, että nyt niinku näiltä tasoilta voisi tulla nyt se jonkunlainen korjausliike, ja siinähän nimenomaan oli tarkoituksena sitä, että haetaan sitä pientä korjausliikettä alaspäin, otetaan voitto siitä ja ostetaan sitä heti takaisin, eli niin kuin koko ajan oli kuitenkin tarkoituksena myös ostaa alempaa sitä takaisin, mutta nyt kun shortti ei toiminut, niin nyt jäädään vaan sille puolelle, että odotetaan jonkunlaista korjausliikettä ja ostetaan sitä sitten alempaa. Ja mistä tasolta se niin kuin osto voi olla järkevää, niin se on vaikea sanoa nyt, että tosiaankin noi tärkeät datat voi aiheuttaa noita isoja liikkeitä, mitä nähtiin viimeksikin, eli se on parempi katsoa vaan sitten ikään kuin sen datan jälkeen ja ehkä jopa sen päivän jälkeen, että minkälainen liike sieltä on tullut ja että kannattaako ja uskaltaako siihen hyppää siinä vaiheessa kyytiin. Että tällä hetkellä tuo momentum markkinalla on niin vahva, että niin kuin tuntuu siltä, että juuri mikään ei saa käännettyä sitä. Ja se, mikä sitä on vetänyt edelleenkin, on tämä Nvidia, joka jaksaa painella uusiin huippuihin koko ajan. Ja tässäkin eilen käytiin jo tuossa, olisiko ollut 2,15 biljoonaa toi markkina-arvo. Eli ollaan nyt selkeästi ohitettu se Amazon ja Google ja lähdetään seuraavaksi ottamaan kiinni sitä Apple ja Microsoftin markkina-arvoja tuolla. Eli hurjaa on menoja, mutta joskus markkina vaan on näin euforisen optimistinen tietyistä sektoreista ja yhtiöistä ja ei auta mikään. Et se, mitä mä viime viikolla spekuloin esimerkiksi niin kuin Applen osalta, että se näyttää aika heikolta, että usein kun on niin kuin päässyt näiden yksittäisten suurien yhtiöiden kursseja katsomaan, niin on pystynyt jollain tavalla niin kuin jopa ennustamaan myös sitä niin kuin indeksitason liikkeitä, koska ne isoimmat yhtiöt yleensä on vetänyt indeksejä johonkin suuntaan. Ja nyt jos en olisi yhtään katsonut, mitä indeksi on tehnyt, ja mulle näytettäisiin tämä Applen kurssigraafi tässä, niin mä en millään uskoisi, että toi indeksi paukuttelee päivästä toiseen uusia huippuja. Et periaatteessa se, mitä mä itse katsoin viime viikolla tästä Applesta, niin se taas niin kuin toteutui tässä, eli me mentiin alemmas, kun tämä näytti heikolta, ja niin kuin toi heikkous on heijastunut myös useammassa muussakin osakkeessa, jos katsoo näitä niin kuin Magnificent 7 tai 8 osakkeita, niin Tesla on ollut aika heikko, ja Google on ollut myös heikko, eli siitäkin huolimatta, että moni näistä isoista yhtiöistä on ollut näin heikko, niin toi markkina on kokonaisuutena kuitenkin jaksanut vielä painella ylöspäin. Eli onko se loppujen lopuksi niin paha kummiskaan, että kun jengi paljon sitä pelkää, että jos tämä Magnificent 7 tai 8 koostaa jo noin 40% tyyliin Nasdaq 100-indeksistä vai miten se oli, niin jos kerran indeksit paukuttaa uusia huippuja ja nämä isoimmat kumminkin tulee alas, niin onko sillä loppujen lopuksi enää sit niin paljon merkitystä, että kunhan vaan se koko markkina kokonaisuudessaan jaksaa painaa ylöspäin? Niin se menee yleensä, että me nähdään niin kuin noita sektorirotaatioita aina väliajoin, ja nyt se sektorirotaatio on se, että Nvidia käytännössä niin kuin nousee markkina-arvossa yhtä paljon kuin nämä muut laskee yhden päivän aikana, että silloinhan se ei periaatteessa
niin kuin laskee ja sitten kun sieltä löytyy niitä muita niin kuin vahvoja poketteja vielä sieltä markkinasta, niin me nähdään, että indeksitasolla kuitenkin pysytään aika vahvana, vaikka jopa isoissakin osakkeissa nähdään jonkunlaista heikkoutta hetkellisesti. Et kokonaisuutena toi markkina näyttää ennemminkin aika vahvalta ja jos katsoo Russellia, niin tämäkin on tässä viimeisen viikon aikana vaan pikkuhiljaa lipunut tänne ylöspäin ja tuossa käytiin taas niin kuin melkein pisteen tarkkuudella tuolla edellisessä huipussa, että tämä niin kuin pikkuhiljaa tämäkin alkaa vaan näyttää positiivisemmalta, että mua ei nyt yhtään haittaisi, jos tässä mennään niin kuin hetken aikaa, viikko, 2 sivuttaa ehkä pientä korjausliikettä, niin sen jälkeen saataisiin ikään kuin se iso rykäsy ylöspäin, missä sitten olisi niin kuin laajalla rintamalla osakkeita taas mukana, että siinä olisi mukava olla sitten longina. Olin näkevinäni X:ssä semmoisen kuvaajan, mulla ei nyt sitä ole tässä näyttää, mutta oli sellainen kuvaaja, missä näytettiin call- ja put-optioiden suhdetta, eli se, että onko betsattu nousu- vai laskun puolesta, ja siellä on nyt sijoittajat sitten jolottanut, ja siellä oli suurin osa siellä call-optioiden puolella, eli odotetaan sitä, että markkina nousisi, ja meillä se pahamaineinen jokakuun 3. perjantai, jolloin optiot erääntyy, niin sinä päivänhän yleensä markkina tekee just sinne vastakkaiseen suuntaan kuin mihin suurin osa on sijoittanut. Eli tässä vaiheessa, jos call-optioita on jolotettu ja odotetaan nousua, niin voisiko olla, että nyt sitten ensi viikon perjantaina, kun on se 3. kuun perjantai, niin saataisiin jonkinnäköinen laskuviikko esimerkiksi vaikka ensi viikolla. Joo, ja se ei nimenomaan ole se päivä, vaan se on ikään kuin, että siihen päivään asti se liike on yleensä niin kuin siihen ikään kuin väärään suuntaan, mihin se keskimääräinen sijoittaja ei ole betannut. Ja nyt se vielä korostuu, kun meillä on maaliskuu, eli yksi näistä 4 kerroista vuodessa, kun ikään kuin kaikki optiot erääntyy, myös noista cash-indeksioptioista ja kaikista muista, eli käytännössä maaliskuussa, kesäkuussa, syyskuussa ja joulukuussa, ikään kuin vielä korostuu se kuukauden 3. perjantai, niin silloin ne liikkeet saattaa olla jopa vahvempia. Ja itsekin on vähän oottavalla kannalla sen suhteen, että saadaanko jonkunlainen pieni korjaus siihen, niin kun, koska kaikki on nyt niin optimistiset härkälasit silmillä tuolla markkinalla ja niitä call-optioita on ostettu, että se voi olla yksi semmoinen niin kuin targetti periaatteessa, että ikään kuin siihen ensi viikon perjantaihin sitten jonkunlaista laskua tai ainakin heiluntaa nähtäisiin, että nämä call-optioiden omistajat nyt ei ainakaan noilta markkinatakaajilta ihan kaikkia rahoja vie. Mutta vaikka me 2 täällä ehkä vähän nyt uumoillaan tulevina viikkoina jonkinnäköistä korjausliikettä, joka saattaisi olla jopa vähän isompi kuin mitä ollaan ehkä nyt viime kuukausiin niin kuin totuttu näkemään, niin loppujen lopuksi tämä tämmöinen niin kuin peruskuukausisäästäjä, niin tämä on oikeastaan jopa keskimääräistä parempi päivä aloittaa kuin aikaisemmin. Että tässä kun katsotaan taulukkoa, niin tämmöisinä ajanhetkinä, kun ollaan nähty näin vahvoja nousuja, niin 12 kuukautta eteenpäin tästä ajanhetkestä eteenpäin tämmöisinä hetkinä, niin ollaan saatu keskimääräistä parempia tuottoja. Kyllä, se momentum on vahva ilmiö ja yleensä kun me nähdään supervahva markkina, niin se on vaan merkki siitä, että markkina on oikeasti vahva, mikä tarkoittaa sitä, että se todennäköisemmin jatkaa ylöspäin menemistä. Ja vaikka niin kuin lyhyellä aikavälillä voidaan nähdä jonkinlaisia korjausliikkeitä, niin tämä on ihan aika mielenkiintoinen merkittävä tilasto, että aikaisemmin kun me ollaan nähty 4 kalenterikuukauden aikana 20% nousuja, niin kertaakaan 6 tai 12 kuukauden päästä markkina ei ole ollut alempana. Eli ei näitä kertoja löydy kuin 15 historiasta, mutta siltikin aika merkityksellistä, että silloin kun markkina on näin vahva, niin se todennäköisemmin vähän pidemmällä aikavälillä ainakin jatkaa ylöspäin. Vuosi 2024 puksuttaa hirveätä kyytiä eteenpäin, kevät kolkuttelee jo ovella, 2 kuukautta jo takana. Tilanne on varmaan muuttunut nyt tässä parin kuukauden aikana, kun viimeksi ehkä ollaan katsottu semmoista isompaa makrokatsausta silloin vuodenvaihteessa ja mietittiin niitä teemoja tälle vuodelle, mutta mitkä on ne niin kuin isoimmat muutokset ehkä, mitä tässä 2 kuukauden aikana on nähnyt? Et jos nyt otetaan uudestaan taas kiikarit esiin ja katsotaan kristallipalloon, niin mitä siellä näkyy? Joo, kyllä se keskustelu on pikkasen muuttunut siitä, että mitä puhuttiin vuoden alussa versus mitä puhutaan nytten. Ja mä koitin summata tähän näitä suurimpia muutoksia ja ehkä mietitään sitten näiden kautta sitä, että miten se vaikuttaa siihen yleiseen narratiiviin ja miten se vaikuttaa markkinakehitykseen tästä eteenpäin. Eli ne isoimmat muutokset tosiaankin on selkeästi se, että koronlaskuodotukset on muuttunut ihan selkeästi. Eli kun alkuvuodesta vielä odotettiin maksimissaan ja parhaimmillaan 7 koronlaskua, niin nyt se on supistunut vaan 3. Eli se on muuttunut tosi niin kuin rajusti. Ja samalla kun koronlaskuodotukset on lähtenyt pois, niin myös noi sekä pitkät että lyhyet korot on kääntynyt nousuun ja noussut kuitenkin tässä käytännössä 2 kuukautta melkein yhtäjaksoisesti. Ja ehkä niin kuin se on ollut merkittävintä ja niin kuin ihan yllättävääkin, että huolimatta näistä 2 edellisestä kohdasta,
niin markkina ei kuitenkaan mennyt alaspäin. Ja nyt jos olisi niin kuin alkuvuodesta kertonut, että puolet noista korolaskuista lähtee pois ja korot kääntyy uudestaan nousuun, niin olisitko uskonut, että markkina on noussut se 7-8%, mitä ollaan indeksitasolla tultu ylöspäin? Tuskinpa. Eli taaskin nähdään, että vaikka ikään kuin se tietty teema ja teesi hieman niin kuin kääntyy ja vääntyy, niin se osakemarkkina saattaa hieman yllättävästi toimia siellä taustalla. Ja ehkä se suurin syy on nimenomaan ollut se, että mistä se johtuu, että ne korolaskuodotukset on ikään niitä on vedetty poispäin. Toisaalta yksi syy on se, että me ollaan nähty pieniä ikäviä inflaatioyllätyksiä ehkä, eli Jenkeistä me nyt vasta saatiin noin tammikuun luvut, ensi viikolla saadaan helmikuun luvut ja sitten nähdään niin kuin pikkasen enemmän. Siellä Jenkeissähän oli vielä hyvä periaatteessa marras-joulukuu ja se yksi inflaatioyllätys on tammikuulta, mutta nyt me nähdään jo noita ennusteita tuohon ensi viikon lukuun ja se olisi kuukausitason 0,4 tulossa sieltä. Eli se on pikkasen ikävä, jos me saadaan toinen peräkkäinen ikävä luku tuolta Jenkeistä, mikä tarkoittaa sitä, että se inflaatio ei ole tulossa ihan niin nopeasti alas kuin olisi ehkä voinut toivoa. Mutta sitten se positiivinen tekijä on nimenomaan se, että se talousnäkymä on ennemminkin sitten taas kääntynyt parempaan suuntaan siitä, mitä ehkä vuoden alussa ajateltiin. Eli jos ne korkeammat korot ja hieman korkeampi inflaatio johtuu siitä, että taloudessa meneekin niin hyvin ja yritykset tekee niin hyvää tulosta, niin se ei sitten ole ollut osakemarkkinan näkökulmasta niin merkityksellistä, että nämä odotukset on kuitenkin aika merkittävästikin näissä makroteemoissa muuttunut. No, mutta sitten jos vielä paneudutaan jokaiseen kohtaan yksityiskohtaisesti, niin oliko se niin, että joulukuussa Fed kun ilmoitti 3 koronlaskusta, markkinat odotti jopa useampia, mutta nyt ne on sitten palautuneet takaisin siihen, mitä Fed silloin joulukuussakin ilmoitti. No periaatteessa toi on ehkä myös se liennyttävä tekijä tässä, että ne markkinaodotukset on vaan palautunut sille tasolle, mitä Fed muutenkin jo kommunikoi joulukuussa, koska silloin julkaistiin viimeksi se dot plot, eli periaatteessa niiden avomarkkinan jäsenten odotukset korkotasosta eri kuukausien kohdalla, ja siinä oli periaatteessa ilmoitettu tuon sinisen käyrän mukaisesti, että 3 korolaskua tullaan näkemään vuoden 2024 aikana. Ja niin kuin näkyy, niin toi markkinaodotus, eli toi punainen linja, niin se on ikään kuin aika linjassa nyt taas ton niin kuin Fedin oman kommunikaation kanssa. Kun jos katsoo tätä keltaista, missä oltiin tammikuussa, niin se oli karannut niin kuin ihan eri tasolle sieltä. Et siinä mielessä niin kuin nyt tämä on vaan palautunut jo sille tasolle, mitä Fed itsekin vihjaili silloin, kun se pivotti tehtiin käytössä näiden korolaskujen suuntaan joulukuussa. No mutta onko ne korkeammat korot nyt sitten kummiskaan uhka? Me ollaan täällä aina aika ajoin pohdittu sitä, että kun saatiin se korkein kohta oli siinä noin 5% ja nyt sitten kun ollaan siellä noin 4,2 kohdalla, niin vaikka ollaankin noustu toi 0,4 prosenttiyksikköä koroissa nyt tämän vuoden aikana, niin markkina ei siitä huolimatta lähtenyt laskuun, että toi teesi siitä, että jos ei mennä yli 5%, niin todennäköisesti markkinakaan ei todennäköisesti reagoi, vai näetkö tämän asian tällä hetkellä yhtään se eri tavalla kuin ennenkin? Joo, oikeastaan niin kuin aika samalla linjoilla, että niin kauan kun ei lähdetä lähestymään 5%, niin noin hieman korkeammat tai niin kuin heiluvat korot ei tunnu markkinaa niin paljon kiinnostavan. Että tosiaan syksyllä me nähtiin, kun tämä tosi vahva korkojen nousu jatkui kuukausia, niin markkina lähti korjaamaan ja reagoimaan kyllä siihen. Mutta niin kauan niin kun lähdetään uudestaan lähestymään noita huipputasoja, niin luulen, että ei osakemarkkinakaan niin kovin pelästy. Eli voisi sanoa, että niin lyhyet kuin pitkätkin korot tällä hetkellä vaikuttaa olevan niin kuin aika suhteellisen hyvin balanssissa niin kuin siihen, että mitä Fed kommunikoi ja millä tasolla Fed haluaa korkojen tällä hetkellä olevan ja miltä toi näyttää toi talousnäkymä, miltä toi inflaationäkymä näyttää, ei tällä hetkellä ole ainakaan nähtävissä mitään niin kuin kovin dramaattista muutosta lyhyellä aikavälillä noihin, ainakaan niin semmoista, joka aiheuttaisi painetta tuonne osakemarkkinan puolelle. Mainitsit noista epämieluisista inflaatioyllätyksistä, niin miltä se tällä hetkellä nyt sit oikeastaan näyttää? Onko se uhka osakemarkkinalla? Joo, tosiaankin Cleveland Fedillä on tämmöinen Inflation Nowcasting-palvelu, eli se näkyy näitä edellisen ja kuluvan kuukauden ennusteita. Ja niin kuin nähdään, niin toi CPI-luku, mikä me saadaan helmikuulta, niin se ennustetaan, se tulee 0,4 ulos sieltä, ja se olisi hieman ikävä yllätys, mikä tarkoittaa sitä, että kun meillä on aika vahva vertailukausikin siellä vastassa, joka tipahtaa pois viime vuodelta, niin se on aika samalla tasolla, eli toi vuositason inflaatio ei laske, vaan ehkä niin kuin nousee 0,1% ylöspäin, eli ollaan siinä niin kuin 3% tasolla. Tosin kun puhutaan sitten CPIstä, niin täytyy muistaa, että siellä se vuokrainflaatio nostaa sitä lukua, ja niin kuin mun mielestä se oikea luku on alle 2%. Että se Fedille tärkeämpi luku, mikä me saatiin viime viikolla,
niin toi PCE-luku, jossa ne asumiskustannukset ei ole niin vahvasti mukana, niin siinä ollaan jo tuossa 2,4% tasolla. Ja myös nämä seuraavat kuukaudet näyttää siltä, että tullaan olemaan tuolla tasolla. Et nyt jos niin kun inflaatio ikään kuin stabiloituu suurin piirtein näille tasoille, niin mä luulen, että Fed on aika tyytyväinen siihen tilanteeseen, kun miettii, että meillä oli oikeasti inflaatio-ongelma, kun me oltiin siellä 9%, Euroopassa yli 10%. Nyt kun ollaan tultu tähän vähän yli 2% käytännössä, niin tilanne on erittäin niin kuin oikeastaan normaali. Että jos katsoo viimeisen 10 vuoden historiaa, niin me ollaan käyty monta kertaa siellä ehkä niin kuin lähempänä 3%. Että se ainoa ongelma tuossa inflaatiossa on se, että jos se ei stabiloidu, vaan lähtisi oikeasti uudestaan nousuun. Ja inflaatio on historiallisesti aika volatiili, eli tässä voidaan nähdä niin kuin kuukausia, että se nousee selkeästi ja sitten välillä nähdään, että se laskee. Eli nyt jos palaudutaan semmoisen niin kuin normaalimpaan inflaatiosykliin, niin ei kannata niistä yksittäisistä kuukausista niin kuin liikaa vetää johtopäätöksiä, vaan ennemminkin sitä niin kuin useamman kuukauden trendistä, jossa nyt nähtiin ehkä niin kuin 1 kuukausi, 2 kuukautta heikompaa kehitystä, mutta kuitenkaan niin kuin niidenkään seurauksena se inflaatio ei mitenkään tällä hetkellä niin kuin lähde nousuun, vaan se ennemminkin niin kuin stabiloituu ja menee niin kuin sivuttain. Ja mä luulen, että jos Fediltä kysytään, että onko ne tyytyväisiä, jos inflaatio menisi vaikka 3% tälleen sivuttain, niin se olisi varmastikin ihan ok. Et etenkin nyt niin kuin ton velkataakan kautta, niin jopa se hieman sitä 2% nopeampi inflaatio voisi loppupeleissä olla keskuspankkereille aika niin kuin märkä unikin. No me ollaan tätä inflaatiota puitu TC:ssä jo ihan kyllästymiseen asti ja ollaan katsottu paljonkin niitä kuukaustason palkkeja ja siellä nyt on tosiaan menneisyydessä niitä isoja vertailukausipalkkeja, mistä puhuit ja kun ne tippuu pois, niin se väkisinkin tuo inflaatiota alas sinne kokonaisinflaatiossa, mutta onko meillä mahdollisuus siihen, että me ruvetaankin taas näkemään niitä kasvavia kuukaustason lukuja jostain syystä, oli se nyt sitten Suezin kanavassa tai missä tahansa muussa joku on bitti väärinpäin vai mistä se niin kuin mahdollisesti voisi johtua ja onko tämmöistä edes näkyvissä? Niin, no tosiaankin pari kuukautta ollaan saatu jo vähän isompia palkkeja, ja nyt olisi hyvä, että niitä ei saataisi hirveän montaa kuukautta enempää, eli me oikeastaan niin meillä on aika hyvä näkymys jo siihen helmikuun lukuun, että siitä tulee semmoinen niin kuin isompi palkki, mutta että se, että miten maaliskuun luvusta tai huhtikuun luvusta, niin niissä sitten toivotaan jo, että nähdään sitä niin kuin normaalia inflaatioheiluntaa ja saadaan selkeästi heikompia kuukausilukuja, jolloin se vuositason luku ei lähde uudestaan nousuun. Että se olisi varmasti niin kuin se ongelma ja uhka, että jos lähdetään uudestaan siinä vuositason luvussa lähestymään 4, niin siinä vaiheessa niin kuin pitää varoituskellojen soida. Mutta tällä hetkellä nyt ei ole mitään niin kuin selkeää näkymää siihen, että minkä takia se lähtisi, mutta tätä on tosi vaikea ennustaa, ei kukaan osaa ennustaa sitä oikeastaan etukäteen, että se oikeastaan nähdään vasta sitten niin kuin datasta ja seurataan ennemminkin tarkasti sitä. Ja nyt jos miettii sitä, että mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu, niin tosiaankin toi niin kuin Suezin kanava, rahteen hintojen nousu, sitä ollaan nähty jonkun verran, se varmasti niin kuin vaikuttaa omalta osaltaan hieman inflaatioon. Tietysti niin kuin vahva talousdata, joo, mutta tämä on ollut semmoinen niin kuin argumentti, mitä me ollaan kuultu nyt vuoden ajan, että vuosi sitten, kun inflaatio oli siellä vielä 6%, 5%, niin aina kun saatiin vahvaa talousdataa, niin joku oli sanomassa, että nyt tulee niin vahvaa talousdataa, että inflaatio ei tule alaspäin. No se on tullut tosi paljon alaspäin sen jälkeen. Et sitten taas, jos miettii tekoälyä ja miten kaikki uusi teknologia vaikuttaa, niin se on deflatorista. Eli tekoäly tekee monen ihmisen työt niin kuin kerrallaan käytännössä ja se niin kuin helpottaa taas palkkapaineita ja muutenkin jos miettii sitä 10 vuoden kehitystä, mitä tässä ollaan nähty, niin ennemminkin ennen kuin tuo inflaatio tuli koronan jälkeen ongelmaksi, meillä oli ongelma, että inflaatio ei ollut tarpeeksi korkeata. Et ennemminkin näen paljon yhtymäkohtia siihen 10 vuoden aikaan 2009-2019, etenkin nyt tämän niin kuin uuden teknologian myötä, joka ennemminkin niin kuin antaa niin kuin lisäpainetta myös sille inflaatiolle alaspäin. No selkeästi näillä millään rintamalla ei ole nyt semmoista varsinaista ongelmaa, ainakaan tällä hetkellä, tai ainakaan näiden puheiden perusteella en kokisi niitä hirveän vaarallisina, niin mitkä ne vaarat on sitten tuossa kulman takana, koska niitä varmasti on? No mä laitoin isolla tuommoisella pinkillä tekstillä tuohon, että USAn talouden suurin riski on Fed tällä hetkellä. Ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että sitä korkoa pidetään liian pitkään liian korkealla. Ja nyt kun ollaan 5,25% ohjauskorossa, niin ennemmin tai myöhemmin, jos sitä pidetään liian pitkään siellä, niin talous lähtee happanemaan. Ja siinä vaiheessa, kun se nähdään varmuudella luvuista, niin ollaan semmoisessa luisussa,
että sitä ei saa enää oikaistua. Näin on yleensä aina käynyt historiassa. Ja sen takia nyt pitäisi ollakin proaktiivinen ja tarpeeksi ajoissa lähtee keventämään sitä rahapolitiikkaa. Eli tästä kuviosta periaatteessa näkee sen, että millä tasolla on talouskasvu, eli toi sininen kuvaaja, ja sitten toi punainen taas kertoo tuon ohjauskoron tason. Ja nytten niin kuin näkyy tässä viime kuukausien aikana, noi kuvaajat on mennyt ristiin, eli toi ohjauskorko on tällä hetkellä korkeampaa kuin toi talouskasvu. Eli ollaan siellä kiristävän rahapolitiikan puolella. Ja ennemmin tai myöhemmin, jos se punainen viiva on siellä tuon sinisen yläpuolella, niin se kiristävä rahapolitiikka tulee aiheuttamaan paineita sinne talouteen ja se lähtee pikkuhiljaa heikkenemään. Eli kun me vieläkään nähdään niitä kaikkia kiristävän rahapolitiikan vaikutuksia, niin pikkuhiljaa sitä kiristävää rahapolitiikkaa ja sitä ruuvia pitää alkaa löysäämään, jotta me ei nähdäkään niitä kaikkia vaikutuksia. Ja jos me lähdetään laskemaan korkoa nyt yli 5% alaspäin pikkuhiljaa, niin kuin puhuttiin, että nyt hinnoitellaankin vain 3 koronlaskua tälle vuodelle. Ja niin kuin sanotaan vaikka, että jos saataisiin 2 koronlaskua, niin silti ollaan niin kuin 4,75%, mikä on etenkin tässä viimeisen 15 vuoden aikana tosi korkea taso, ja se on edelleenkin niin kuin selkeästi kiristävä taso, niin se ei tarkoita sitä, että rahapolitiikka olisi kiristävää, vaan se on vaan vähemmän kiristävää, eli silloin on pienempi riski siitä, että ajetaan talous vahingossa taantumaan. Ja kun Fedin tavoitteena on niin kuin se maltillinen inflaatio ja täystyöllisyys, niin jotta me saavutetaan myös se täystyöllisyystavoite, niin tässä vaiheessa, kun se inflaatio on niin kuin kontrollissa, niin voidaan lähteä pikkuhiljaa keventämään sitä rahapolitiikkaa. Se ei ole elvyttävää, vaan se on edelleenkin kiristävää, mutta se on vähemmän kiristävää. No mä oletan, että nyt kun tässä on käyty näitä markkinamuutoksia läpi, niin sulla on varmaan myös sinne sun markkinaslaidille tullut jotain päivityksiä. Joo, kun tämä on 6-12 kuukauden näkemys, niin pikkasen muokkasin ja ehkä terävöitin näitä ajatuksia tässä slaidilla. Ja ehkä niin kuin suurin muutos tuossa niin kuin positiivisten makrotekijöiden puolella liittyy tuohon korkojen laskuodotuksiin. Eli muutin sen, että voidaan lähteä kohti vähemmän kiristävää korkoympäristöä 4%. Et muuten tuo positiivisten bullettien lista on aika samoilla linjoilla, ja tärkeimpänä ykkösenä on edelleenkin tuo työmarkkina. Mielenkiinnolla katsotaan noin perjantain työllisyysluvut, tuleeko sieltä jälleen yhtä vahva luku, tai oliko siinä tammikuun luvussa niin kuin liikaa työpaikkoja, jota taas niin kuin lasketaan selkeästi alaspäin. Yhdessä jaksossa me puhuttiin myös siitä osavaltiotason työllisyyskehityksestä, että tietyissä osavaltioissa aletaan näkemään jo niitä hidastumisen merkkejä selkeästi, vaikka se kokonaisuus on edelleenkin aika vahva. Eli siinäkin niin kuin, on niin kuin kysymysmerkkejä, että lähteekö se ikään kuin jo heikkenemään ja luisuun pikkuhiljaa se työmarkkinakin siellä, että siellä niin kuin pientä semmoista kehitystä on nähtävissä ja nimenomaan siitäkin syystä olisi tärkeää, että lähdetään pikkuhiljaa sitä korkoruuvia löysäämään ennemminkin. No sitten taas tuohon negatiivisten puolelle, niin mä itse poistin yhden bulletin sieltä vähän niin kuin signaloidakseni sitä, että ne negatiivisia riskejä ei välttämättä ole enää ihan niin paljon kuitenkaan kuin aikaisemmin. Koitin tiivistää sitä tuohon yhteen bullettiin, että edelleenkin, koska se korkeampien korkojen viiveellä tulevat vaikutukset, niin me ei nähdä niitä vielä, ja se on niin kuin se riski edelleenkin siellä olemassa. Ja nimenomaan sitten vielä niin kuin siihen liittyen osittain toi lainananto ja lainanotto. Et me nähdään tälläkin hetkellä, että poikkeuksellisesti itse asiassa lainakanta supistuu niin Euroopassa kuin Jenkeissä, ja se on yleensä semmoinen tilanne, mitä me nähdään vaan taantumissa. Eli kun se lainananto on talouden verisuonet ja ikään kuin se pitää sen talouden pyörät liikkeellä, niin me ei haluta nähdä, että se pysähtyy, ja senkin takia olisi tärkeää laskea korkoja, jotta se lainanotto olisi jälleen niin kuin kannustavampaa, ja myös ihan niin kuin signaalitasolla, että kun keskuspankit laskee ekan kerran korkoja tuon nostosyklin jälkeen, niin ikään kuin se antaa myös signaalin, että ne korot ei tule enää nousemaan ja ihmiset uskaltaa taas ottaa helpommin sitä lainaa, niin sillä niin kuin 1-2 koron laskullakin voisi olla semmoinen niin kuin signaaliarvo, vaikka se ei ole niin tärkeää, että onko se 0,25 tai 0,50 prosenttiyksikköä alempana se absoluuttinen korkotaso. No mutta vaikka muutoksia tulikin tähän niin kuin isoon kuvaan, niin osakemarkkinan näkemys näyttää koskemattomalta, eli siellä ilmeisesti ei kumminkaan mitään sen kummempaa muutosta ole tullut.
Joo, ei missään nimessä tarvitse muuttaa tuota positiivista osakemarkkinanäkemystä, että itse asiassa tuolla mennään niin kuin selkeästi etuajassa tuohon niin kuin omaan odotukseen, eli me korkattiin jo toi 5150 pistettä tuolla SP500 puolella ja vasta 2 kuukautta on mennyt, että ennemminkin nousuvauhti on tällä hetkellä vähän liian nopeata. Toki se ei tule koko vuotta jatkumaan ja jossain vaiheessa me tullaan näkemään varmasti sitä hieman isompaa korjausliikettä ainakin tai sivuttaen menemistä, mutta oma odotus on se, että nousu jatkuu sen jälkeen, kun mahdollisesti korjausliikkeitä nähdään ja mennään vähintään tuonne 5300 pisteeseen. Ja tosiaankin noita katalyyttejä tässä nyt on seuraavan viikon aikana se työpaikkatilastot perjantaina, inflaatio ensi viikon tiistaina ja siitä sitten viikko eteenpäin niin saadaan Fedin korkopäätös. Korkopäätös varmasti tulee olemaan se, että korot pysyy vielä samalla tasolla tuossa maaliskuussa, mutta nimenomaan sitten ne kommentit siitä, että voisiko sitä koronlaskua odottaa silloin kesäkuussa, milloin se on kuitenkin tällä hetkellä vielä hinnoiteltu tuonne markkinoille sisään. Ja sitten kurkkaus salkkuihin. Ja sulla on nyt tällä hetkellä pari riviä. Citycon ja Mobileye. Mobileistahan tehtiin iso jytkyjakso ja se kannattaa ehdottomasti katsoa. Siinä oli aika kattavasti mun mielestä käyty se sijoituskeissi läpi. Mutta sitten tämä Cityconi, niin mikäs tässä nyt oli sitten ideana? Onko tämä joku lyhyt veivi vai joku pidempi homma? Joo, niin siitä puhuttiin viimeksikin, eli siinä vahvan laskun jälkeen saatiin yhtiökohtaisia uutisia, vielä isolla volyymilla tehtiin niin kuin vahva lasku siihen päälle. Yleensä tuommoisissa tapauksissa nähdään jonkunlainen väliaikainen pohja ja pompataan ylöspäin, mutta tuntuu siltä, että osassa näistä suomilapuista ei vaan ostajia löydy ja ne vaan niin kuin jatkaa valumista alaspäin. Eli se on -5% valunut edelleen sen jälkeen, kun ostin sitä ja se alkaa olemaan aika lähellä mun stop-loss-tasoa, että jos se ei nyt ole niin kuin pomppaa tosta, niin turha siinä istuu kyydissä, että se on aika lähellä niin kuin liippasinta, että se lähtee tuolta salkusta pois. Mobileye on pitkän aikavälin betti ja oikeastaan siihen ei tarvitse tälleen niin kuin viikkotasolla oikeastaan tarttuukaan. Mutta nyt ennemminkin odotellaan niitä potentiaalisia korjausliikkeitä ja koitaan olla sitten siinä niin kuin seuraavan nousuaallon harjalla ja mennään ylöspäin. Et pitää katsoa, jos saisi niin kuin useammankin rivin tuohon salkkuun seuraavien viikkojen aikana. Ja toivottavasti nyt toi kuukauden 3. perjantai aiheuttaisi jonkunlaisen korjausliikkeen tuolla markkinalla ja mahdollistaisi sen, että saisi hyvää hintaa, hyviä yhtiöitä tonne. Aiotko ottaa Bitcoinin vielä tässä jatkossa tuonne salkkuun, että sehän käväsi siellä, mutta sitten sä heitit sen rajun nousun jälkeen pois, kun ei ollutkaan timanttikädet, niin onko tarkoitus nyt ottaa mahdollisesti uudestaan sitten jossain vaiheessa, koska mä en usko, että tämä kryptonousu oli vielä tässä, vaan että me nyt vähän lämmitellään tässä ja saadaan mahdollisesti jotain isompaakin kiimaa päälle tuonne kryptomarkkinoille. Joo, no historiassa näissä vahvoissakin nousuissa niin Bitcoin on helposti korjannut sen 20% ja 25%. Jos näin käy, niin on ehdottomasti niin kuin valmis ottamaan se uudestaan tuonne salkkuun. Tämä on swing trading salkku ja tässä tulee otettua noita niin kuin edestakaisia tradeja, välillä ne on vain muutamia päiviä. Bitcoinin kyydissä kuitenkin 5 viikkoa jakso olla ja se niin kuin osui tosi hyvin se siihen tradeen sisäänmeno, joten se nyt tuli niin kuin hurja tuotto siinä niin kuin hyvin lyhyessä aikavälissä. Ja oikeastaan laitoin tämän pidemmän tuottograafin tähän, mistä näkyy vähän pidemmältä jaksolta, että miten toi Bitcoin-trade ja se Volvo Car-trade ton niin kuin alkuvuoden lyhyen dipin jälkeen niin pomppautti salkun niin kuin ihan uusille tasoille. Et ne osuu aika hyvin ja tässä on niin kuin ollut niin kuin useampia niin kuin huonompia, mutta paljon pienempiä tradeja. Et tänä vuonna varmasti on hävinnyt useammalla tradeillä kuin voittanut ja silti tuo year to date tuotto on tuolla niin kuin 10% tasolla, eli siinä huomaa niin kuin sen, että kun riskituottoisuuden on kunnossa niissä tradeissä, niin vaikka häviää useammin kuin voittaa, niin silti voi tehdä tuottoa. Mutta mitä sun salkkuu? Toi Bitcoin on piristänyt sitäkin salkkukuvaajaa jonkun verran. No joo, siinä viime viikolla, kun naureskelin sitä, että en olisi kyllä paria viikkoa aikaisemmin uskonut, että näin kovaa tullaan alas, mutta nyt taas sitten en olisi kyllä uskonut, että nyt tullaan näin kovaa ylös kanssa. Siellä on tullut salkkuun uusina tulokkaina nyt sitten näitä tämmöisiä Bitcoin-minereita. Mähän silloin joskus aikaisemmin puhuin, että olisi kiva nyt hyötyä jotenkin tästä kryptohuumasta. Ja MicroStrategy mulla on ollut jo pidempään nyt salkussa, mutta nyt sitten tulin ostaneeksi Marathon Digitalia, CleanSparkia ja Bitfarmsia, eli kaikki käytännössä tämmöisiä Bitcoin-louhia firmoja. Niissä oli teknisesti vaan tosi nätti paikka,
että oltiin tehty sinne rajun lasku ja sen jälkeen sitten liukuvalta keskiarvolta oltiin saatu sinne ostopaineesta kertova kynttilä. No nyt sitten eilisen päivän jälkeen niin se vähän niin kuin tuhoutui se teesi siinä, että saatiinkin iso punainen kynttilä heti peräjälkeen ja se ei enää näytäkään teknisesti niin hyvältä, mutta en mä usko, että se nyt ihan niin sysipaska ostopaikka loppujen lopuksi oli kummiskaan, että ollaan saatu korjausliikettä ja sitten ostetaan niistä dipeistä ja odotellaan parempia aikoja. No Heikko Hermosempaa varmaan hirvittäisi, että salkku täynnä uraania ja sitten bitcoinia nyt niin kuin enenevässä määrin. No joo, kyllä tämä on vähän tämmöinen hulluttelu ukkelille, mutta niin kuin näkyy, niin kyllähän tässä on aika kovaa volatiliteettia niin kuin tämänkin vuoden. Me ollaan pari kuukautta vasta menty, ollaan käyty yli 15 pinnan tuotoissa, sitten ollaan tultu takaisin nolliin ja nyt ollaankin taas yhtäkkiä melkein 10 pinnassa käyty, että kyllä tämä salkku heiluu ja kovaa, mutta niin kuin mä oon moneen kertaan täällä toitottuna, että mä dikkaan tästä, että on vähän vauhtia vaarallisia tilanteita. Mutta mä jotenkin aina sen näen, että jos ei ota riskiä, niin ei voi hirveästi voittaakaan. Että sitten totta kai, jos haluaa sen keskimääräisen tuoton, niin sitten laitetaan kuukausisäästöt rullaa vaan indeksiin. Mutta jos haluaa voittaa markkinan, niin silloin pitää ottaa vähän riskiäkin. Mutta jos ei sulla ole enää mitään kommentoitavaa mun salkusta, niin varmaan voidaan lopetella tämä jakso tähän taas tällä kertaa. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kommenttia, pistäkää kanavaa tilaukseen. Te tiedätte, mitä nykypäivänä tehdään ja me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.